Eli tervetuloa Ohjelmointi 1 kurssille. Teitä on täällä paljon ja paikalla on ehkä noin puolet siitä määrästä, mikä kurssilla kokonaisuutena on. Eli jos teillä on jotakin kysyttävää, niin kysykää ihan vapaasti. Chances are, siellä on joku muukin, jolla on samoista asioista sitten niin kuin mietinnässä asioita. Minun nimi on Jouni Lappalainen. Olen tämän kurssin vastuuhenkilö. Meillä on kurssilla muitakin henkilöitä opetustehtävissä. Jos haluatte esittäytyä, niin olkaapa hyvä. Heippa. Olen Kristian Hannula, tietojen käsittelytieteiden toisen vuoden opiskelija ja toimin tällä kurssilla ja muutamalla muullakin vastaavalla opetusavustajana. Tervetuloa kurssille ja onnittelut, koska tämä on todella mielenkiintoinen kurssi olla mukana. Moi, mä oon Maria Hautala ja mä oon kans opiskelija. Eli tietojen käsittelytieteitä opiskelen 3. vuotta ja mä kans autan harjoituksissa. Ja terve, terve. Mun nimi on Antti Ustila. Ehkä moni teistä oli tuossa laitti tätä tietoverkot-kurssilla tuossa luennolla juuri. Olen mukana tosiaan myös tällä kurssilla. Opetan myös tietorakenteita ja algoritmeja ja olemointi nelosta. Että semmoisella kokoonpanolla lähdetään liikkeelle. Kiitoksia. Meillä on kurssilla vielä muitakin naamoja näkymässä. Eli jos katsotte näitä kurssin luentovideoita, niin ne on kurssin aikaisemman vastuuhenkilön puhumia sinne, että siellä saattaa Räsäsen Ilkan naamaakin vielä näkyä. Mutta se on ihan hyvä juttu. Ilkka on asiassa osaava tyyppi ja on tehnyt hyvät luennot. Meillä on ilo ja kunnia ja oikeus käyttää niitä. Tämän kerran sisällöstä tässä yleisesti käydään näitä kurssijärjestelyjä tietenkin. Vähän sen, että mitä missäkin tapahtuu ja miten näin. Ja sitten mikä tässä on opetusmuotoina. Vähän kurssin suorittamisen vaatimuksen juttuja, miten aikataulut tällä kurssilla menee ja minkälaisia esitietoja vaaditaan. Spoiler alert, ei just minkäänlaisia. Ja sitten tukimuodoista, mistä saatte ohjauksia, mistä saatte kysymyksiin vastauksia, mikä on oppimistavoitteet ja vähän muitakin materiaalia ja resurssijuttuja tässä. Näin. Jos olette käynyt kurssilla aikaisemmin, niin meillä on muutamia pieniä muutoksia tulossa. Lähinnä näihin yleisiin järjestelyihin liittyen on ehkä se, että meillä on tällä kertaa Zoom-huoneen osoite muuttunut, koska me tässä tosiaan kokeillaan vähän tämmöistä uutta tapaa tukea oppimista. Eli me yhdistettiin useamman kurssin harjoitukset samoihin tilanteisiin, niin tehtiin sitten niihin uusi paikka. Opetusajatuksena tässä taustalla on tämmöinen flipped classroom, eli sen sijaan, että me tehtäisiin tuolla noita, tehtäisiin niin kuin tämmöisiä, että ensiksi pidetään luentoja, yritetään kaataa sitä asiaa teidän päähän, mikä ei siis tietenkään ole mitenkään pedagogisesti kestävä ajatus, ja sen jälkeen pistetään teidät tekemään kotiläksyjä, niin me tehdäänkin toisinpäin, eli siellä on ne luentovideot Moodlessa, ja tarkoitus on, että te katsotte ne ensiksi, sitten kokeilette soveltaa niitä tekemällä harjoituksia, ja siihen tilanteeseen sitten on tämä ohjaus, opetus opettajan kanssa, ja me yritetään seurata, katsoa, tukea sitä oppimista, mikä tapahtuu sitten siinä, ja autetaan tarvittaessa, ja sitten lopuksi te saatte soveltaa sitä oppimaanne niin kuin itsenäisesti
niissä kotitehtävissä. Tavoite on tosiaan oppia asioita. Kurssin suorittaminen on yliopistolle tärkeää, mutta mitä enemmän te saatte tästä myös asioita irti, niin sitä pitemmälle se teitä kantaa. Moodle-tilat pitäisi olla näkyvissä. Zoomiin löytyy linkki Moodlesta, eli jos olette jo täällä, niin tiedätte mihin tulla. Ja tosiaan kaikki opetus tapahtuu nytten etänä hyödyntäen näitä työkaluja, mitä meillä on. Tämä lähinnä siksi, että meillä on niin isot opiskelijamäärät tällä kurssilla, että jos mä tuossa laskeskelin, että jos me tehtäisiin semmoinen, että kaikki tämä opiskelijamäärä ja opetus tehtäisiin mikrologissa, niin meillä olisi noin ympäripyöreitä päiviä jokaisena päivänä viikossa, ja se olisi vain tällä yhdellä kurssilla, ja me ei kerittäisi sitten tehdä toisille kursseille, mitä meillä on, niin yhtään mitään. Tämmöisen syyn takia muun muassa, myös muutenkin, niin tässä on ihan tämmöinen etäilyperiaate, niin kuin, miten se nyt sanoisi, ole, tai tämmöistä, niin kuin, ei nyt hyväksyttävää, mutta perusteltu. Sen tukemiseksi, että meillä yhteistyö pelaa ja tieto liikkuu, niin pitäkää huoli siitä, että teidän sähköpostia A ei blokata Moodlesta tai Pepistä. Tilatkaa sieltä kurssikeskustelualueen viestit ja ennen kaikkea lukekaa säännöllisesti sähköpostia. Minä tiedän, että nykymaailmassa aika paljon on semmoista, että ei muisteta, että sähköpostia pitäisi tarkistaa jatkuvasti, mutta täällä opiskelumaailmassa se on vielä aika semmoinen tärkeä pääsääntöinen viestintätyökalu. Me ei ruveta twiittaamaan tai TikTokiin pistämään jokaisen omia niin kuin, opiskeluasioita ja tietoja, että hei, muistapas tehdä tämmöinen, sulla ei ole vielä tuota, tai nyt meni tämä näin hyvin. Eli seuratkaa sähköpostianne, varmistakaa, että se saavuttaa teidät, ja suosittelisin melkein, että pistätte vaikka tämä opiskelusähköpostinne vaikka kännykkään, jotta siitä tulee notifikaatiot, että tiedätte, että niitä viestejä tulee. Kurssin tiedotus tapahtuu siis pääasiassa kurssiuutisten sähköpostin kautta, mutta tietenkin myös täällä sekä Zoomissa että sitten muutoin, jos tarvii Moodle-viesteillä tai muuta. Niin kuin oli tuossa puhetta, niin luentovideot on semmoinen yksi pääasiallinen teoria lähde nyt tällä kurssilla. Eli asia sinänsä ei ole muuttunut miksikään. C-kieli on ihan samassa tilanteessa kuin muutama vuosi sitten meidän kurssin asioiden kannalta. Ja osa siitä niin kuin materiaalista on litteroitu ja tekstimuotoisesti esitetty myös sitten Moodlessa, että silläkin pitäisi pärjätä, jos niin kuin mieluummin lukee, kun katsoo videoita, mutta tiedostakaa, että niissä videoissa on pikkasen enemmän asiaa kuin, ja selitystä kuin siinä Moodle-tekstissä. Luentovideot on tuolla yliopiston Juja-palvelussa, mutta niitä voi katsoa suoraan siitä Moodlesta, ne on sinne rakennettu sisään. Luentovideoiden lisäksi meillä on siellä luentoaika maanantaisin tähän aikaan. Joillekin viikolle ei ole. Ja ne on tarkoitettu nytten reflektiokeskusteluihin, eli semmoisiin tavallaan syvennetään niitä luentovideoiden asioita, pohditaan yhdessä, ehkä tehdään jotakin demoja asioihin liittyen,
mutta ei ole tarkoitettu, että niillä kerrataan sitä luentovideoasiaa. Eli se on se, niin kuin, mihin kannattaa panostaa, jos johonkin haluatte priorisoida. Reflektiokeskustelut on ajatuksena, että katso ensin videot, tee vähän tehtäviä, että saatte semmoista kontekstia asioille, mistä siellä reflektiokerralla puhutaan. Ne on vapaaehtoisia, mielellään semmoisia tuo mukana se kysymys, mitä asioita pohditaan, keskustelutilaisuuksia. Vähän niin kuin lisää infoa niille, jotka on kiinnostuneita asiasta ja niin kuin, joille se pelkkä perusluennon asia ei ehkä riitä ja haluaa kysyä, että hei, miksikäs toi on noita, miten tämä ja tämmöisiä asioita, niin meillä on nyt varattu semmoiseenkin sitten aikaa. No ei ole joka viikko tosiaan, että katsokaa sieltä kurssin Moodle-kalenterista, millä viikoilla ne on. Nämä on periaatteessa, että näitä on yksi per osio kurssilla. Mennään siihen vähän tuossa myöhemmin, että mitä osioita kaikkia täällä on. Mutta jotkut osiot on pari viikon mittaisia, jotkut osiot on viikon mittaisia, niin sillä periaatteella sitten myös näiden reflektiokeskusteluiden aikataulutus menee. No, sitten harjoituksiin tai ohjaustilaisuuksiin, miten niitä haluaa nimittääkään, ne taitaa olla harjoitusten nimellä tuolla webissä, mutta idea on, että ne olisi enemmän tämmöisiä ohjausongelmatyyppisiä työpaja-helpdesk-kertoja. Autetaan, jos teillä on jossakin tehtävässä ongelma, ja me voidaan fokusoida se niin kuin sitten hyvinkin jokaiselle, että mitä sillä hetkellä tarvii asiaa ja mihin ohjausta. Ja nytten tämä idea on yhdistää tosiaan tämän kurssin ja laitteet ja tietoverkot kurssin harjoitukset sekä kakkosperiodissa tämän kurssin ja tietorakenteet ja algoritmikurssin harjoitukset, koska me ollaan kaikki niillä kursseilla opettajina, niin mä oon lähettänyt kaikille webissä ilmoittautuneille kurssikirjeen viimeisille eilen illalla. Eli katsokaa, jos siellä on ollut jotakin sitten kirjautumistietoja. Kurssia vaan on tuo tosiaan, mutta siinä oli muutakin ilmoittautumiseen ja aloitukseen liittyvää informaatiota. Testatkaa myös sillä, että olette saaneet semmoisen kurssikirjeen minulta Pepin kautta lähetettynä, että jos tarvii jotakin infoa sitä kautta lähettää, niin se saavuttaa teidät. Harjoituksiin liittyen tosiaan, niin meillä on harjoituksia joka päivä, joka arkipäivä nyt itsenäisyyspäivänä ei taida olla. Mutta muuten niin kuin jokaisena arkipäivänä tästä tuonne joulukuun puoleen väliin asti. Ja ideana on se, että tulkaa sinne, kun haluatte, tarvitte. Meillä on joillakin kerroilla fokusointeja silleen, että joku vartti puoli tuntia on tälle kurssille ja joku vartti puoli tuntia on toiselle kurssille tiettyjä demoja vaikkapa aiheena. Mutta niinäkin aikoina saa sitten ohjausta breakout roomeissa toisille kursseille, jos tarvii. Ja niin kuin tuossa toisellakin kurssilla, koska nämä on nytten yhdistettyjä nämä ohjaustilaisuudet, niin saapi liikkua ja tulla ja mennä miten vaan niissä harjoituksissa sitten. Eli siksi siellä ei ole muun muassa Pepissä, mä en ottanut laittaa ketään mihinkään harjoitusryhmään. Sillä ei ole meidän tapauksessa mitään merkitystä. Tulkaa silloin, kun haluatte. Ja, me ollaan siellä pistetty nytten tämän viikon ne fokusointiajat kurssiuutisiin tiedoksi, että tämän päivän harkkakerran alussa taisi olla ensiksi laitteet ja tietoverkot harjoitusten läpikäyntiä vartti yli 4:ltä ja sitten oliko varttia vaille 5 oli jotakin, taisi olla tämän kurssin ohjelmointityökaluista ja
sitten jatketaan, olikohan vartin yli viisi sitten ohjauksilla ja ongelmanratkonnoilla kysymyksillä ja näin. Jos siellä tulee jotakin demoja ja ette pääse sinne, niin meidän tarkoitus on tallentaa ja pistää ne sitten, kun ehditään, niin näkyville, että ei tarvitse ajatella sitä, että no nyt just tuona kertana on pakko ehtiä. Ja sitten jos muu elämä siihen kaatuu päälle, niin se onkin sitten ongelma. Ei ole mikään tämmöinen must be there, mutta jos pääsette, niin hyvä. Jos ette, niin koitetaan toimittaa niistä tallenteita. Ja muutoin sitten, jos on kysymyksiä tai avun tarvetta, niin jos ette pääse tänne, niin tulkaa huomenna. Ohjelmointitehtävistä. Meillä on päälle 60 ohjelmointitehtävää, joita tekemällä te saavutatte kurssin suorittamiseen tarvittavia pisteitä. Osat niistä tehtävistä on vaadittuja, osa valinnaisia, eli kurssin suorittamiseksi vaaditut pitää olla tehtynä. Valinnaiset on sitten semmoisia vähän haastavampia, mutta ei kurssin minimiin vaadittuja. Toki jos haluaa kurssista hyvää arvosanaa, niin sitten nekin kannattaa tehdä. Kaikki ohjelmointitehtävät tällä kurssilla on automaattitarkisteisia, eli meillä on Moodlessa tuommoinen VPL-plugin, joka sitten odottaa tietynlaista tarkastusta tai tietynlaista ohjelmaa ja tarkistaa, että onko se semmoisen muotoon tehty. Meillä on siihen opastevideo, muistaakseni. Jos ei ole, niin se tehdään. Ja tänään olisi tarkoitus käydä myös sitten harkoissa tuo, että miten tuota VPL:ää käytetään. Ja jos vaikuttaa siltä, että teidän tehtävän ratkaisu pitäisi olla oikein, te kohdatte omalla koneella sen ensiksi, copypastee Moodleen sen koodin, painaa tarkista nappia, omalla koneella toimii, Moodlessa ei, niin kysykää. Siellä on joitakin asioita, jotka riippuu ihan pelkästään jostakin semmoisesta asiasta, mikä ei vaikuta välttämättä teidän ohjelmointiosaamiseen. Silloin me voidaan vaan käsin merkata se hyväksytyksi silleen. Tai sitten me voidaan ohjata, että hei, tuossa on tuommoinen asia, joka pitäisi ottaa huomioon ja kokeilepa ratkaista se ja tuota asiaa voisi miettiä siihen ja tälle. Eli ne on niitä muun muassa, onko ongelmia, onko tarvetta ohjaukseen tilanteita, jos olette tehnyt jonkun, joka pitäisi olla teidän mielestä ok, tai no, muitakin tilanteita tietenkin on, mutta tämä on yksi niitä. Eli jos tarvii niin kun miettiä, että mikä tässä tehtävässä nyt on, että se ei mene tarkastimesta läpi. Ja jos teillä on vaadittuja tehtäviä, joita ei ole vielä tarkastimella merkitty NS-vihreiksi, kun deadline tulee, niin sitten niihin ei valitettavasti teknisistä syistä voi edes myöntää jatkoaikoja. Että koittakaa ottaa huomioon nämä tehtävien ja kurssin deadlineit ihan tosissaan, koska sillä välttyy sitten hyvin monelta ongelmalta. Tarpeettomalta ongelmalta, sanotaanko näin. Sen lisäksi meillä on kotitehtäviä. Nämä kotitehtävät nyt ei sinänsä erotu ohjelmointitehtävistä, että kaikkihan ne tehdään kotona, mutta ainakin voi tehdä kotona. Mutta ideana on, että meillä on yksi tämmöinen isompi ohjelmointiprojekti, joka kattaa sen koko prosessin alusta loppuun, ja joissa voitte sitten hyödyntää niitä teoriasta ja ohjelmointitehtävistä opittuja asioita vaatimusmäärittelystä testaukseen. 8 eri osaa, jotka kuitenkin niin kuin palautetaan 3 eri paketissa, eli siellä on osat 1-3 ensimmäisessä paketissa, sitten osa 4 omassa ja sitten osat 5-8 omassa palautuserässään. Ja tämä lähinnä siksi, että jos niitä viikoittain tarkistettaisiin se päälle 300 palautusta, niin me ei kerittäisi mitään muuta kurssilla tehdä taas. Että jos nämä koetetaan tälleen rytmittää joihinkin muutamaan kierrokseen, niin
me ehkä pystytään tekemään se tarkistus, koska nämä tarkistetaan sitten käsin, niin jotenkuten vielä, en mene sanomaan, että niistä tulee heti tämmöisiä nopeita feedbackkejä, mutta jossain vaiheessa ne on sitten tarkastettuna. Ja koska se tehdään tuommoisena yhtenä vaiheistettuna projektina, ennen vanhaa näitä kututtiin harjoitustyöksi ja se oli yksi köntsä ja sanottiin, että tuossa on aihe, sulla on kuukausi pari aikaa, teepä tuommoinen. Niin nytten yritetään vähän vaiheistaa tätä työskentelyä silleen, että tehdään yksi palikka ja seuraavalla kierroksella lisätään siihen jotakin, eikä tarvitse niin kuin heti olla semmoinen iso monoliitti ongelma siinä edessä. Ja jokainen näistä osista sitten lisää jotakin, tai niissä pitäisi tulla niin kuin jonkunlaista asiaa, mitä ollaan siinä aikoina opiskeltu, sanotaan vaikka ohjausrakenteita tai tiedoston käyttöä tai tällaista, niin niissä sitten pitää myös sitä asiaa osoittaa, että osaa. Tämä on käytännössä, koska meillä ei ole kurssilla tenttiä, niin tämä on se tentin korvike niiden ohjelmointitehtävien kanssa, millä te osoitatte oman osaamisen. Edelleen suosittelen siellä aikataulua, miten näitä kannattaa tehdä missä vaiheessa, mutta sitten siellä on myös ne kolme deadlinea, joista sitten viimeistään pitäisi löytyä nuo palautukset. Jos ei rupea sujumaan, niin apua voi toki kysyä ja me autetaan, ei siinä mitään, mutta jos ajatus on se, että tämä on se, pystyn jo soveltamaan itse näitä asioita, niin se olisi suotavaa. Toki ei kannata jäädä yksi lyömään päätään seinään näiden kotitehtävien kanssa, varsinkin jos se ongelma ei ratke kohtuullisessa ajassa. Mikä sitten on kohtuullinen aika? Se vähän riippuu siitä, mikä on ongelman, niin kuin, mikä on ongelmana, mikä on aikataulu sille tehtävälle, mikä on deadline, missä vaiheessa ollaan. Joskus se kohtuullinen aika on tunteja, joskus se on päiviä. Mutta jos me ajatellaan, että tässä on melkein viikoittaisia tai parin viikon välein palautuksia, niin ehkä ei kannata mennä viikkoihin miettimään, että jos asia ei päivässä tai parissa ratkea, niin kysykää viimeistään sitten. Tästä oli jo teille, jotka olitte tuossa laitteet ja tietoverkot kurssilla alkuluennollani puhetta. Elikkä siellä on kysely meidänkin Moodle-kurssilla, että tarvitaanko face-to-face helpdesk-työpajaa kaikkien näiden työkaluohjelmien ja tämmöisten asentukseen ja konfigurointiin. Joka tapauksessa Zoomissa näihin saa apua, mutta nyt me halutaan tietää, että olisiko sinne tulossa, jos tämmöistä järjestetään paikan päällä, niin kuinka paljon porukkaa. Jos haluatte, niin sinne voi käydä vastaamassa myös, että ei tarvi. Jos haluatte, sinne voi käydä vastaamassa, että tarvii. Ja aikaa tähän kyselyyn vastaamiseen on nyt pari päivää, eli keskiviikkoon puolen päivän mennessä. Ideana olisi, että semmoinen yritettäisiin järjestää tyyliin ehkä perjantaina ensi viikolla. Niin sitten siksi tämmöinen aikataulu, että keritään varailla tiloja ja muita, jos tämmöisiin on toivetta. Mutta joka tapauksessa, niin kun vaikka ei tonne tulisi tai ei halua mennä, niin apua saa joka tapauksessa. Mä voin näyttää tuosta sitten, mistä se löytyy, se kyselylinkki, se on tuolla meidän Moodlessa. No sitten, kurssin suorittaminen. Tämä on mikä monia kiinnostaa, että mitä pitää tehdä ja mitä voi tehdä ja mistä niin kuin asioista saapi hyvää kurssin suorittamiseen suuntaan ja mitkä on sitten jotakin muuta varten. Kurssin suorittamiseen me katsotaan tosiaan niitä vaadittavia ohjelmointitehtäviä ja kotitehtäviä. Se on se niin kuin minimi. Kaikki vaadittavat ohjelmointitehtävät vihreällä siinä Moodle-seurantapalkissa. Se joko menee automaattitarkastimella tai sitten, jos on ollut joku ongelma ja me ollaan käsin pistetty se OK:ksi, niin silläkin pitäisi
sitten se näkyvä. Ja jokaisesta kotitehtävästä pitäisi saada vähintään hyväksytty arvosana, eli ykkönen tai isompi asteikolla 0-5. Jos haluaa sitten taas maksimipisteitä tavoitella, niin sitten vaaditaan nämä kaikki niin kuin vaadittavat ohjelmointitehtävät ja kotitehtävät, niin niiden lisäksi myös ne valinnaiset ohjelmointitehtävät. Käytännössä nuo pisteytykset on silleen laskettu, että jos tekee nuo vaadittavat ja kotitehtävät minimipisteillä, niin se on just ykkönen. Sitten siitä lähdetään niin kuin kasvattamaan tulosta. Ja tosiaan, niin kuin sanoin, niin ei tenttiä. Pisteytykset me ollaan painotettu silleen, että koska ohjelmoima oppii ohjelmoimalla, niin nuo ohjelmointitehtävät yhteensä vaaditut plus valinnaiset muodostaa pikkasen yli puolet ja kotitehtävät pikkasen alle puolet kurssin arvosanasta. Ja muistaakseni ohjelmointitehtävät on pisteytetty silleen, että ne on, jos tekee kaikki maksimillaan, niin niistä saa 120 pistettä, eli ne käytännössä vain jaetaan kahdella sitten ja skaalataan tuohon prosentuaaliseen, että mietitään se arvosana sitten sitä kautta. Jos sieltä nyt jostakin syystä sattuu niitä pakollisia ohjelmointitehtäviä puuttumaan deadlinein mennessä, niin se vähentää yhtä monta pistettä, kun siitä olisi maksimissaan voinut saa. Eli jos siellä on 3 pisteen vaadittu ohjelmointitehtävä, niin, ja se on jäänyt tekemättä, niin sen sijaan, että saatte siitä 0, niin se onkin oikeastaan -3 pistettä. Ja toisaalta sitten niitä voi kompensoida sitten niitä puuttuvia pakollisia noilla valinnaisilla ohjelmointitehtäviä. Ohjelmointitehtäviä voi tehdä niin kauan uudestaan ja palauttaa ja tarkistaa ja testata, kun siinä on sitä aikaa jäljellä. Eli meillä ei ole mikään niin kuin ajatus silleen, että se ohjelmointitehtävä pitäisi saada ensimmäisellä kerralla justiinsa sinne palautettua OK, vaan sitä tarkistinta voi käyttää semmoisena feedback-välineenä. Eli se ei vaikuta mitenkään siitä tehtävästä saattuihin pisteisiin, kuinka monta kertaa sitä yrittää, kuinka monta kertaa painaa tarkistusnappia, kunhan se loppu viimeksi menee läpi siitä. Jos sitten niitä kotitehtäviä puuttuu sieltä, niin niihin on mahdollista katsoa vähän vaikka, niin kuin, että jos se palautunut päivän myöhässä, niin sitä vähennetään 1 piste myöhästymisestä tai tälleen. Mutta jos se myöhästyy pitkään syystä tai toisesta, näitäkin on ollut, niin ollaan sitten katsottu, että jos se on siellä ensimmäisessä 2 palautuksessa, niin fine, sitten se pistet jää vaan 0, mutta voi silti jatkaa kurssia, että se ei siitä niin kuin sitten kaadu, kunhan seuraavaan palautukseen sitten sen korjaa toimivaksi. Tietenkään tämä ei vaikuta sitten siihen viimeiseen palautukseen, mutta siellä nyt ei ole niin isosti ollut niitä ongelmia, että siellä ei sitten menisi tehtävät läpi. Ne on pikkasen erilaisia ne pari viimeistäkin. Koodin kommentointi on semmoinen asia, mitä me ei varsin tarkisteta sillä automaattitarkistimella aina. Siellä on joitakin kohtia, missä se tarkistetaan. Mutta kommentointi on hyvä tapa opetella joka tapauksessa. Mä voin kertoa ihan omasta kokemuksestani, että silloin kun mä aloittelin ohjelmointiharrastamista teini-ikäisenä ja kaverin kanssa koodattiin 1 peli. Siinä oli noin 1000 riviä koodia. Ja siinä ei ollut ainuttakaan kommenttia, siinä ei ollut ainuttakaan tyhjää riviä välissä, ei ainuttakaan sisennystä ja pisimmät muuttujan nimet oli muistaakseni 2 merkkiä pitkä. Ja me yritettiin niin kuin jatkaa sen pelin kehittämistä about vuosi sen jälkeen, kun oltiin sitten ensimmäinen versio saatu valmiiksi ja me ei päästy siitä itsekään enää kärrylle, että mitä ihmettä tässä on yritetty tehdä. Ja jouduttiin käytännössä tekemään uudestaan koko homma. Eli kommentointi ei ole vain sitä, että te teette dokumentointia ja kommentointia jotakin
jotain muuta varten, vaan se on myös teille itsellenne hyväksi, niin sanoisin sille, että kommentoikaa vaan. Jos sitten miettii, että se on jollekin toiselle, niin okei, se on yksi juttu. Mutta mä suosittelisin, että kun teidän kannattaa kuitenkin tällä kurssilla kaikki koodi säilyttää itsellä, niin sitten kun menette ehkä tuleville kursseille tai vaikka ette olisi menossakaan ja innostutte kokeilemaan koodausta joskus myöhemmin taas uudestaan ja jatkaa siitä, mihin jäitte, niin mitä enemmän siellä on kerrottu siellä koodissa, että mitä te olette tehneet ja mitä olette ajatellut tässä, niin sitä helpompi se on teillä itselläkin päästä siitä jatkamaan. Täällä tulee siis chatissa näitä kysymyksiä, jotka ei näy kaikille, niin siksi mä aina saatan vähän hypätä aiheesta johonkin muuhun, kun tulee jostakin kysymyksiä, niin ei tarvitse ihmetellä, että mistä se nyt on ruvennut höpöttää, että pisteytyksestä puhuttiin ja yhtäkkiä puhuttiinkin kommentoinnista koodissa. Aikatauluista sen verran, että jokainen osa on siellä ohjeellisesti aikataulutettu, että milloin sitä kannattaisi tehdä. Ja vaikka meillä tässä on nyt ruhtinaallisesti aikaa verrattuna moneen muuhun kurssiin, että pari periodia aikaa ja niin kuin koko loppuvuosi tälle kurssille, niin tässä on myös paljon asiaa. Eli jonkunlaista itsekuria pitäisi olla myös siinä, miten näitä asioita edistää. Ihan varma on se, että jos niin kuin ajatellaan, että deadline on joku kerta tuossa ja aloitatte vaikka sillä viikolla, kun tuo on perjantaisin yleensä tuo deadline, niin hankaluuksia tulee ehtimisen kanssa ja silloin voin luvata, että oppiminen myös kärsii. Jos noudattaa tuota ohjeellista aikataulua, niin se varmasti monia helpottaa. Mutta palautuksille on tosiaan kurssilla 3 deadline-päivää. 14.10., 4.11. ja 3.12. Kaikkina kertoina se on 16.00. Eli jos olette aikaisemmin olleet kurssilla ja tottuneet, että deadlineit on sunnuntaina kello 23.59, niin tuo on selkeä muutos nytten tälle kerralle. Tuolloin on aina deadline siis jollekin osalle kotitehtäviä ja niihin liittyviin ohjelmointitehtäviin. Eli seuratkaa myös niitä ohjelmointitehtäviä. Niissä on nytten niin kuin väliaikatauluja silleen myös, että pitää ehtiä tehdä. Olikohan se nyt tuohon ensimmäiseen, oliko osat 1-4 ja niiden tehtävät. Deadlineissa 4.11. oli muistaakseni kotitehtävä osa 4 ja osan 5 asiat ainakin. Ja sitten loput tuonne kurssin loppuun. Saa palauttaa aikaisemminkin. Esimerkiksi jos ei halua joululomalla tehdä juttuja, niin saa palauttaa jo ennen. Mutta niin viimeistään sitten tuolla. Ja ideana olisi se, että kun aloitetaan joku osa, uusi aihepiiri sieltä, niin missä järjestyksessä kannattaa edetä, niin katsokaa ensiksi luentovideot ja lukekaa ne Moodle-sivut. Sen jälkeen ruvetkaa tekemään niihin liittyviä ohjelmointitehtäviä. Niissä voidaan taas sitten auttaa harjoitusten kanssa. Ja sitten kotitehtävät, kun olette saaneet ne ohjelmointitehtävät tehtyä. Toki niissä voi vähän liikkua edestakaisin, varsinkin jos alkaa deadline tulemaan lähelle, niin varmistaa sille, että kaikissa on yritystä ja sitten näkee, minkälaisia asioita siellä on tulossa, jos pitää käydä vielä harjoituksessa kysymään apua. Mutta tuommoinen olisi se niin kuin idea, millä näitä voi itselleen aikatauluttaa. Ja sitten kun on yhden aihepiirin saanut tehtyä, siirtyy seuraavaan, katsoo siitä ensiksi luentovideoita ja sitten jatkaa tehtäviin. Joku kysyy, että onko miten harjoituksia, kun Pepissä niitä ei oikein näy tai Tuudossa. Ja jos siellä vielä on jotakin ongelmia niiden kanssa, niin let us know. Mutta tuo kurssin alueella oleva Moodle-kalenteri on ainakin sellainen, mikä on meidän omassa kontrollissa.
ja voidaan käydä päivittämässä sitä. Sen voi importoida myös sitten omiin Google-kalentereihin tai Outlookin kalentereihin, jos haluaa. Kysymys chatissa, että mistä tietää, mitkä ohjelmointitehtävät liittyy mihinkin aiheisiin, niin se on jokaisella siellä Moodle-alueella. Niin täällä on nämä Moodle-alueella tietyt osiot, niin vaikkapa otetaan aihepiiritaulukot tuossa välilehdeltä, niin täällä on merkattu sitten, että vaaditut tehtävät on nuo, lisätehtävät on nuo, ja tuo noista vaadituista tehtävistä on semmoinen, joka on tarkoitus käydä sitten harkka kerralla yhteisesti demona, eli te saatte tavallaan jotkut tehtävät niin kuin annettuna ihan vaan siksi, koska näitä on paljon, ja se on myös hyvä semmoinen tapa käydä meillä sitten sitä aihepiiriä demoten, että miten näitä asioita koodissa tehdään. Täällä on välilehti, joka on ohjelmointitehtävät nimellä, jossa sitten on listattuna vaan nämä kaikki tehtävät. Ja tämä on se, missä ne itse Moodlen tehtäväelementit asuu, mutta jos haluaa, niin tätä sivua ei tarvitse oikeastaan teidän edes käydä läpi kahtomassakaan, koska ne kaikki ohjelmointitehtävät täällä osissa näkyy sitten. Nämä on linkkejä tuolla sivulla oleviin tehtäviin. Tässä lisäksi näkyy tuo suositeltava aikataulu ja sitten hard deadline niin sanotusti näille vaadituille tehtäville ja valinnaisille lisätehtäville. Eli se on aina tämä kyseisen osa-alueen etusivu. Täällä alisivuilla on sitten teoriaa ja näitä luentovideoita lisää. Siellä ei ole enää näitä pakollisia tehtäviä, mutta tämä etusivu jokaisesta osasta kertoo, mitkä on niitä tehtäviä, mitkä pitää tehdä ja mitkä liittyy mihinkin osaan. Niin jo, tuossa näkyy myös tuo kurssikalenteri tuossa sivussa. Täältä voi katsoa tai sitten avata tuon kokonaan, että missä mennään. Ja vie kalenterin tiedot kautta saa sitten myös ne eksportoitua niihin kalentereihin, mitä käyttää itse. Siellä näkyy myös nuo deadline-päivät ja me ollaan pistetty sinne nämä ohjauskerrat. Onkohan muuta tulossa, en nyt muista sinne. Mutta ainakin nuo tiedot sieltä sitten löytyy, jos ei muualta näe. Esitiedot tosiaan, niin tietokoneen käytön perustiedot ja taidot tarvitaan, eli miten luodaan tiedostoja, miten niitä käsitellään, muokataan, kopioidaan niin edespäin. Teidän pitäisi pystyä omatoimiseen harjoitteluun näiden asioiden kanssa, eli sitten kun saadaan teidät vauhtiin niin sanotusti, niin sille, että ei tarvitse olla yli koko ajan katsomassa, että harjoitteletteko te niitä ja mihin aikaan. Ja tavallaan, että pysytte siinä aikataulussa ja tekemisen vauhdissa. Meillä on paljon ohjeita, joita me oletetaan, että te osaatte lukea, mutta aikaisempaa ohjelmointikokemusta ei vaadita. Eli lähdetään hyvinkin niin kuin perusteista. Tietokoneen käytön perustietoihin ja taitoihin vähän kuuluu se, että miten asennetaan niitä ohjelmia, työkaluja, mutta niissäkin on tosiaan tarkoitus sitten auttaa. Tuki ja ohjaus, tuosta löytyy meidän nimet ja yhteysosoitteet, jos haluaa ottaa yhteyttä sähköpostitse, tai sitten voi pistää Moodlesta yksityisviestejä sähköpostilla harjoituksissa käymällä, tai sitten siellä kurssikeskustelualueella kysyen. Kurssikeskustelu on suotavaa siinä mielessä, että jos siellä kysytään, niin se tavallaan näkyy monille, että hei, tämmöisestä asiasta on nyt kysymys, ja siihen vastaus tulee sitten näkyville kaikille. Ja niin kuin mä sanoin, niin koska teitä on paljon täällä, niin todennäköistä on, että joku muukin miettii samaa asiaa kuin te. Varsinkin jos se liittyy tähän niin kuin sisältöön, ohjelmointiin, tämmöiseen, niin se on ihan hyvä silleen
että muutkin näkee sen vastauksen. Joskus me voidaan tehdä esimerkiksi sille, että jos tulee vaikka sähköpostilla tai yksityisviestillä kysymys, joka meidän mielestä on semmoinen, mikä kannattaa kaikille niin kuin kertoa, niin me voidaan tehdä se vastaus tavallaan postauksena tuonne kurssikeskusteluun anonyyminä sille, että ei kerrota, että keneltä se kysymys on tullut, ja sitten vastataan sille alkuperäiselle lähettäjälle vaikka yksityisviestin, että hei, katsoppa tuosta postauksesta tuota asiaa. Mutta sen lisäksi meillä on käytössä myös tuommoinen yleinen palautuslaatikko, johon voi jättää kysymyksiä tai koodia kotitehtäviin ja ohjelmointitehtäviin liittyen. Ja sen idea on se, että kaikki me opettajat päästää siihen käsiksi, mutta se ei näy sitten taas muille tyyliin kurssikeskustelutyyppisesti. Niin voi olla, että joskus saa vähän nopeammin sitä kautta, kun pistämällä yksityisviestiä vaan jollekin meistä. Mutta periaatteena on, että parempi kysyä kuin olettaa. Aina saa kysyä ja aina on parempi kysyä, kun ajatella, että no toi on varmaan noin, jos pikkasenkaan epäilyttää. Se pätee niin kurssisuoritusasioihin kuin kurssisisältöasioihin. Ja koodaamisessa ja ohjelmoinnissa yleensäkin on hyvä tapa ajatella, että ei ole virheitä, ei ole semmoisia asioita, joista ei voisi kertoa, vaan mitä enemmän tekee vaikka koodissa sellaisia, että se ei mene käänteestä läpi, niin sitä enemmän siinä on mahdollisuus oppia. Ja missään nimessä ensimmäisellä kerralla ei ole tarkoitus, että asia pitää päästä läpi, vaan jos se ei mene, joku ohjelmointitehtävä vaikka tosiaan läpi, yrittää uudestaan. Sillä se oppi tulee, eikä sillä, että opettelee jonkun asian ulkoa ja osaa kirjoittaa sen tentissä, ja sitten kun menee näppäimistön ääreen, niin sormet menneekin enemmän suuhun, että mitäs tässä pitikään tehdä. Kurssin oppimistavoitteet tuolta PEPistä näkyy tossa. Ja siellä on paljon hienolta kuulostavia lauseita. Mutta käytännössä mitä nuo tarkoittaa on, että te osaatte tuottaa ohjelma, joka on laadukas ja te ymmärrätte, mitä te olette tehneet. Niin kotitehtäviin mä oon nyt niin kuin yrittänyt kirjoittaa, että mitkä näistä oppimistavoitteista on sellaisia, mitkä liittyy mihinkin kotitehtävän osaan, että jos mietit, että mitä niissä pitää sitten pystyä osoittamaan, niin tämä on vähän niin kuin semmoinen virallinen yhteys sitten niihin. Mutta muuten tässä käydään sitten näitä asioita, mitä näissä välilehtien otsikoissa on. Mikä on ohjelma? Miten ongelmia ratkaistaan ohjelmointikielellä? Miten ohjelmaa ohjataan sen suorituksen rakenteella, minkälaista tietoa meillä on, minkälaisia operaatioita meillä on, modulaarisuus, miten me pystytään isot ongelmat pilkkomaan pieniksi, funktiot, taulukot, teksti, C-kielen oma kiva osio, eli osoittimet, miten muistiin tietokoneella, tietokoneen muistiin niin kuin ohjelmasta saadaan käpisteltyä jotakin tiettyä kohtaa, muistista enemmän sitten siellä laitteiden tietoverkot puolella. Miten tietoja voidaan yhdistää isommiksi kokonaisuuksiksi, eli tietueiksi, miten saadaan tietoa säilymään ohjelman käynnistysten ja tietokoneen käynnistysten välillä tiedostoilla, mikä on rekursio, miten eri lukujärjestelmät toimii. Et siinä pitäisi olla ne käytännön asiat tälle kurssille. Kurssikirjaa meillä ei välttämättä tarvita, mutta jos joku haluaa käyttää kirjaa, mikä on aina tietenkin hyvä juttu, jos kirjat kiinnostaa, niin Datel et Datelin C How to Program, tai joko 2007 tai uudempi painos, niin pitäisi olla semmoinen hyvä, millä voi lähteä liikkeelle. Kurssisisältö tuossa äsken katsottiinkin. Ja sitten niihin työkaluihin, mistä oli jo tuolla chatissa kysymys. Eli meillä on pari eri tapaa, millä me voidaan näitä ohjelmointitehtäviä ja kotitehtäviä tehdä.
Eli me tarvitaan ohjelmointiin, huomatkaa, että näiden lisäksi tarvitaan sitten dokumentointiin esim. Word tai joku muu vastaava tekstieditori. Mutta ohjelmointiin tarvitaan kääntäjä, tekstieditori, ei Wordia ohjelmakoodin kirjoittamiseen, mutta Notepad, Sublime Text, Gedit, joku tämmöinen. WordPad taitaa olla Windowsissa se, mikä tulee defaulttina, en ole ihan varma. Myös siinä voi olla kans ongelmia, eli mieluiten jos Windowsilla, niin Notepadia. Visual Studio käy. Siinä se menee sitten tuonne IDE-osastolle, mutta toki sitäkin voi käyttää pelkkänä tekstieditorina, jos niikseen haluaa. Jonkunnäköinen commentary access pitää olla Windowsissa command prompt, Macissa taitaa olla terminal, Unixissa shell tai terminal. Käytännössä meidän pitää päästä kirjoittamaan niitä komentoja, millä sitten voidaan käyttää vaikka tuota C-kääntäjää ja käynnistää se kääntäjän tuottama suoritettava ohjelma. Eli tämä niin kun, nippu on yksi. Toinen vaihtoehto on sitten tuo IDE, eli Integrated Development Environment, missä monesti tulee jo kääntäjä mukana, jos ainakin valitte oikein paketin CodeBlocks-asennuksessa. Se kannattaa huomioida. Yleensä se C-kääntäjä on se sama GCC tai joku muu vastaava. Niin kuin sanottiin, niin Visual Studio menee tähän kategoriaan. Mac OS:llä on Xcode ja muutamia muitakin yleisiä työkaluja on. Eclipseä voi käyttää. Nämä on vähän enemmän semmoisia makuasioita. Mä varmaan eniten käytän tällä kurssilla ohjeiden ja demojen tekemiseen tuota CodeBlocksia, mutta toisella koneella mä käytän sitten tätä ihan pelkkää kääntäjä Sublime Text-editoria ja kommentariviä, että makuasia. Ja sitten tosiaan tuo Virtual Programming Lab on siellä Moodlessa sitten se, mikä on meillä se tarkistin näille ohjelmointityökaluille tai ohjelmointikoodeille ja ohjelmille. Kysymys oli, että pitääkö olla asennettuna muuta kuin CodeBlocks, niin technically se pitää olla se C-kääntäjä siellä, joka kyllä, jos on valinnut oikean asennuspaketin CodeBlocksille, niin tulee siinä mukana, mutta sieltä voi myös valita semmoisen, missä sitä ei tule mukana, että kannattaa olla tarkkana sen kanssa. Ja siihen on myös tuolla Moodlessa asennusohjeet sitten tarkemmin. Tässä olisi nyt, mitä asioita mulla oli PowerPointilla. Me voin tuossa kohta katsoa myös sitä kurssin Moodle-aluetta vähän sen, että mistä sieltä löytyy mitäkin, mitä ei ole tähän mennessä jo purkattu, mutta sitä te voitte tehdä myös tässä tämän jälkeen itseksenne. Jos ette ole vielä asentanut niitä ohjelmointityökaluja, niin niitä kannattaa lähteä tässä sitten latailemaan, asentelemaan, katsomaan, miten ne menee ihan sillä ajatuksella, että jos koette, että niihin tarvitsee apua, niin kerkeätte vielä vastaamaan siihen meidän kyselyyn ja saamaan sitten tukea asennushommiin. Vastatkaa siihen kyselyyn tosiaan keskiviikkoon kello 12 mennessä. Ja sen jälkeen voi ruveta katsomaan ensimmäisen osan luentovideoita, tekemään siitä ohjelmointitehtäviä ja kotitehtäviä. Ja tosiaan eka osassa ei ole hirveän hankalaa se ohjelmointitehtävä, mikä siellä on, koska taisi olla, että siellä oli yksi muokkaa tätä tehtävää ja sitten asennan nuo työkalut. Ja niihinkin on siis apua. Tarvittaessa harjoituksiin osallistuminen. Mutta siinäpä se. Onko tässä vaiheessa jotakin, mitä haluatte vielä kysyä tai mihin pitäisi selventää? Hyviä kysymyksiä tullut tuolla chatissa tässä matkan varrellakin.
Tänään on eka harkka, joo. Ja siellä tuli tosiaan Moodle-alue samalla esille. Eli täällä etusivulla on kurssiuutiset. Niin tänne jo postasin ensimmäisen tuossa vähän ennen kuin luennot alkoi. Niin mitkä on tämän viikon harkkakertojen fokusoinnit. Eli tänään on tosiaan harkat tai ohjauskerta. Alkaa tuossa tunteroisen päästä ja aloitetaan tuolla Antin esittelyllä laitteet ja tietoverkot kurssin harkoista tai ensimmäisistä harjoitustehtävistä. Varttia vaille 5 mennään noihin työkaluasennuksiin, miten CodeBlocksia saadaan sinne käyttöön ja miten sitä käytetään. En edes sitä asiassa tarkasti tiedä, mitä Antti aikoo siinä kaikkia näyttää. Viien maissa katsotaan sitten, miten tuo Moodle tarkistin VPL toimii ja siitä sitten jatketaan kunkin tarvitseman opastuksen ja ohjauksen kanssa. Ja huomenna on seuraavan kerran tuommoinen fokusointi, että varti yli 4 katsotaan vähän samoja asioita, kun tuossa katsotaan Windowsille, niin macOSille. CodeBlocksi Macille ei oikein taida olla vaihtoehto, ellei lataa sitä virtuaalikoneetta Windowsilla. Silloin suosittelen tuota Xcodea ja miten se asennetaan. Ja tosiaan Antti sitä voi näyttää. Harjoituksista on tulossa tallenteita noista demoista justiinsa, mitä tuossa on listattu, että työkalujen asennuksia tai niitä ohjelmointitehtävä demoja. Ja jos ei jostain syystä saada niitä tai unohdetaan pistää tallennus päälle tai jotakin tällaista, niin meillä on joitakin aikaisempien vuosien tallenteita vastaavista, niin sitten pistetään niitä näkyiselle. Ja kaikki harkat on nimenomaan Zoom-yhteyden kautta. Että paikan päällä ei olla nytten muuta kuin korkeintaan se asennustyöpaja sitten, jos semmoinen toteutuu. Ja sekin on sekä paikan päällä että Zoomissa sitten. Onko eroa, mikä ohjelma lataa, CodeBlocks, onko parempi? Sitä en me sanoa, että onko CodeBlocks parempi. Mä oon C-ohjelmoinnissa tottunut käyttämään sitä. Mutta oon käyttänyt Eclipsea, oon käyttänyt tosiaan VS Codea, oon käyttänyt pelkkää kommentorivikääntäjää, jotakin tekstieditoria. Se on hyvin makuasia. Isoin ehkä niin kuin juttu, mikä on se, että jos te käytätte jotakin toista niin kuin työkalua kuin mihin meillä on vaikka joku ohjevideo tallenteena, niin teidän pitää sitten pystyä itse mäppäämään, että okei, tuommoinen asia videolla, se löytyy tästä mun työkalusta sitten ehkä vähän eri kautta tai on eri niminen tai jotakin tämmöistä. Yleensä niissä kaikki samat toiminnot kuitenkin jotenkin löytyy. Tuossa on nuo. Sitten tämä Moodle-alue tosiaan, niin tilatkaa nuo uutiset ja kurssikeskustelut, kysymyksiä opintojaksolla keskustelualueet, jotta saatte niistä uudet tiedotteet sähköposteihinne. Etusivulla täällä Moodlessa on sitten muistutuksena nämä osaamistavoitteet ja sisällöt. Zoom-linkki on tuossa. Jos sen tarvii jostakin aina saada, niin täältä löytyy. Aikataulu, suoritustavat ja arviointikriteerit on ehkä tässä se, niin kun, mitä kannattaa pitää silmällä itse. Täällä on myös nämä arvostelupainotukset ja mitä pisteitä pitää saada mihinkin arvosanaan, jos semmoiset kiinnostaa itse. Niin kun, suosittelen, että oppikaa asiat. Se on kuitenkin se, minkä te viette mukananne esimerkiksi työhaastatteluihin ja osaamisena töihin. Tallenne tästä pitäisi tulla tähän kohtaan jossakin, ja nämä PowerPointit, mitä äsken käytiin, niin löytyy myös tuosta. Muutamia tämmöisiä hyviä saitteja, mistä löytyy apua. Tutorials, Point Stack Overflow, Geeks for Geeks,
näitä kannattaa selailla. Jos sanotaan, että Stack Overflow esimerkiksi olisi niin kuin yksi ohjelmointiaiheisista tai ohjelmoijien päälähteistä, niin ei varmaan hirveästi nykyaikana enää puhuta puuta ennen. Kurssi-info, tämä on vähän sama asia kuin tuo alkusivu, mutta täällä on sitten myös tämä ehdotettu, suositeltu aikataulu. Eli tällä viikolla alkaisi tämä ohjelmoinnin peruskäsitteet, ensi viikolla mentäisiin CGL ja ongelmanratkaisu ja niin edelleen. Työväline, video, linkki, tuo kannattaa katsoa sitten, kun sopiva aika on. Se ei kestä hirveän monta minuuttia. Täältä löytyy näitä työkalulinkkejä muitakin kuin CodeBlocksi. Tuolla on, mitä ohjelmointitehtävät tarkoitti, mitä kotitehtävät tarkoitti, samoja asioita kuin mitä tässä. Eettinen ohjeistus. Meillä on yliopistollakin kattava eettinen ohjeistus, mutta ideana tässä nytten on se, että älkää kopioitko kaverin työtä. Se ei ole sallittua. Ja me kyllä nähdään se. Meillä on sekä työkaluja että silmää sille aikaisemmilta vuosilta. Ja tämä toki ei tarkoita sitä, ettekö saisi miettiä näitä asioita kaverin kanssa. Yhteistyössä on voimaa ja jotkut tykkää opiskella kaverin kanssa, that's fine, mutta jokaiselta pitäisi tulla sitten oma tuotos ja oma niin kuin implementaatio siitä yhdessä mietitystä ratkaisusta. Ja monesti voi miettiä, että onko tämä niin kuin sitten sallittua vai ei sallittua, niin nyrkkisääntönä voisi pitää, että ei ainakaan niin kuin kopipasteta tai kaverin koodia, eikä myöskään silleen, että kun itse koodaan, niin katon toiselta ruudulta, miten se kaveri on tehnyt sen. Vaan suusanallisesti voi jutella tai tälleen ja miettiä niitä ratkaisuja ja sitten molemmat koodaa sen itse. Ja kotitehtäväsivu. Täällä on kotitehtäväohje. Se kannattaa lukaista, mitä niin kuin haetaan. Ja sitten tässä on nämä itse kotitehtäväosiot. Täältä voi käydä katsomassa esimerkiksi kotitehtäväosa 1. Vähän ohjetekstiä. Tuossa on tehtäväanto. Sitten on linkki siihen tosiaan, että mitä osaamistavoitteita täällä pyritään tässä tehtävässä ottamaan huomioon ja konkreettisesti mitä teidän pitää tuottaa. Ja se mitä tässä nyt kotitehtävässä tehdään on tämmöinen pankkiautomaattiohjelma ja sitä varten tuolla on nyt niin kuin Otto.fi-sivustolta otettu esimerkki, minkälainen oikea pankkiautomaatti on ja teidän pitäisi tehdä sitten ohjelma, joka simuloi sitä. Palautus, ensimmäinen mahdollisuus on tosiaan tähän kotitehtäväosaan 3 ja sinne kaikki nuo osia 1, 2, 3 vastaukset sitten yhtenä zippinä ja niin edespäin. Pyydä apua -välilehti. Täällä on näitä eri tukimuotoja listattu, myös tämä yleinen palautuslaatikko, tuosta pääsee sinne. Täällä voi lisätä palautuksen ja sitten kirjoitella sinne meille kysymyksiä ja käydä tsekkaamassa sitten, kun vastataan siihen. Ja tässä on tämä työkalutyöpajakysely, johon pitäisi vastata nyt sitten ennen keskiviikkoa puolta päivää. Sitten mennään näihin tosiaan sisältövälilehtiin. Jokaisessa täällä on tosiaan alkusivulla tämä sisältö ja nämä ohjelmointitehtävät. Otetaanpa takaisin kysymys, tuli kotitehtäväsivusta. Eri kotitehtävien osissa lukee omat palautuspäivät, eli nämä. Nämä on, tarkoitatko siis täällä näitä palautettava viimeistään? Joo. Nämä on ohjeellinen, eli jos ajatellaan, että
tässä nämä ensimmäiset kolme osaa niin pitää palauttaa 14.10. kello 16 mennessä, niin jotta siihen pääsee, niin tämä eka osa kannattaa tehdä jo niin kuin ensi viikon perjantaihin mennessä. Sitten tosiaan näistä sisältöjutuista, niin täällä on näitä, tuossa on tosiaan nyt, mitä tälle viikolle on esimerkkeinä tulossa, että työkaluohjeistus ja vaadittuna tehtävänä ohjelmointitehtävä ykkönen tälle. Ja kuten huomaatte, niin se kannattaa tehdä tällä viikolla, vaikka deadline on vasta 14.10. Tällä kurssilla pärjää pelkästään tuolla CodeBlocksilla ja sillä kääntäjällä. Eli jos tulee siinä CodeBlocksin mukana, niin sitten pärjää sillä, ja jos haluaa asennella itse sen, niin sekin on mahdollista, mutta ei tarvitse niin kuin olla muita työkaluja. No okei, jonkunnäköinen ohjelma, millä voitte tuottaa sitten tekstejä, suunnitelmiin, dokumentointeihin. Mutta tuota, niin ohjelmointityökaluista pärjää vaan sillä yhdellä, minkä se sitten haluakaan valita mukainenkin. Tai näiden teoriakurssiosien sisällöstä näkyy sitten tässä, että täällä on näitä luentovideoita. Samaa asiaa tekstimuotoisena. Jos tykkää opiskella mieluummin tekstinä, niin on vähän koettu tukea sitäkin. Ja sitten täällä on tehtäviä. Ja näitä ei nyt kannata sekoittaa kumpiinkaan noihin ohjelmointitehtäviin tai kotitehtäviin. Nämä on semmoisia, miten opin tämän asian itselle, testausjuttuja, monivalintaa ja tämmöistä pientä testiä, tsekkiä, miten sen nyt haluaisi sanoa. Jos näitä ei tee, niin seinään, missä me ei niitä katsota liittyen kurssisuoritukseen mitenkään. Mutta jos haluaa katsoa, että tuliko nyt tästä kyseisestä aiheesta ymmärrettyä jotakin, niin joidenkin lopussa täällä on tämmöisiä testitehtäviä. C-kieliongelman ratkaisu näin. Ja jokaisessa kohdassa täällä on sitten tosiaan tuo tehtäville suositeltava aikataulu. Ja sitten tuolla oli tuolla kurssi-infossa tämä osien niin kuin osakohtainen suositeltava aikataulu. Mitäs muut? Harkoissa katsotaan tänään tosiaan vähän enemmän sitä VPL, että miten se toimii ja miten sitä testeriä käytetään ja näin, miten yleensäkin näitä ohjelmointitehtäviä tehdään. Mutta siitä sitten eri kerta ja eri tallenne. Jos ette ole Moodlea käyttänyt, niin täällä näkyy täällä oikealla nämä etenemispalkit, että mitä on tullut tehtyä ja onko se mennyt läpi vai ei. Sininen on, ei ole yrittänyt vielä, punainen on, ei ole mennyt läpi, vihreä on, että on mennyt läpi. Tosiaan tavoitteena on nuo vihreälle ja nuo vihreälle. Sitten sen lisäksi, mitä enemmän noita saa, niin sitä parempi. Kaikki harkat ei tule tallennettuina ainoastaan, jos siellä on jotakin tämmöistä yhteistä demoa, koska muuten harkat on tarkoitus olla semmoista hyvin niin kuin jokaiselle sen hetkiseen tilanteeseen neuvontaan, niin ei ole muuta sitten niistä tallennettu. Tuolta löytyy tekstimuotoisena nuo asennusohjeet CodeBlocksille. Tuosta näkyy linkki sivustolle, josta sen pääsee lataamaan. Tuossa on asennusohje. Asennuspaketti. Tässä on nyt tuo, että mistä ne löytyy ne asennuspaketit, ja tuolla kannattaa valita versio, jossa on kääntäjä mukana, ja vaikka tuo numero vaihtelee, niin se, että siellä on tuo MinGV mukana, on se, mistä tulee se kääntäjä. VPL:n käytöstä tulee tallenne, tai itse asiassa se taitaa jo vanha ollakin tässä ohjelmointitehtävien teko-ohjeessa, mutta otetaan tuossa vielä tämän illan harkoissa tallenne siitä varmuuden vuoksi ja katsotaan, että onko siinä jotakin uutta. Niille, jotka ei ole vielä nähnyt, CodeBlocks näyttää tältä, sitten kun se on toimintavalmiudessa. Tähän me voidaan ruveta kirjoittelemaan sitten ohjelmakoodia.
siitä tosiaan enemmän harkoisesti.